Elegia. Haihtuvi nuoruus niin kuin vierivä virta. Langat jo harmaat lyö elonkultainen pirta. Turhaan, oi turhaan tartun mä hetkehen kiinni. Riemua ei suo rattoisa seura, ei viini. Häipyvät taakse tahtoni ylpeät päivät. Henkeni hurmat ammoin jo jälkehen jäivät. Notkosta nousin, taasko on painua tieni. Toivoni ainoa, tuskaton tuokio pieni. Tiedän ma, rauha mulle on mullassa suotu. Etsijän tielle ei lepo lempeä luotu. Pohjoinen puhuu, myrskyhyn aurinko vaipuu. Jää puna juova, kauneuden voimaton kaipuu. Upposi mereen, unteni kukkivat kunnaat. Mies olen köyhä, kalliit on laulujen lunnaat. Kaikkeni annoin, hetken mä heilua jaksoin. Haavehen kullat mieleni murheella maksoin. Uupunut olen, ah, sydän juurihin saakka. Liikako lienee pantukin paatinen taakka. Tai olen niitä, joilla on tahto, ei voima. Voittoni tyhjä, työn tulos tuntoni soima. Siis oli suotta kestetyt vaikeat vaivat, katkotut kahleet, poltetut rakkahat laivat. Nytko mä kaaduin, kun oli kaikkeni tarpeen. Jähmetyn jääksi, kun meni haavani arpeen. Toivoton taisto taivaan valtoja vastaan. Kaikuvi kannel, lohduta laulu ei lastaan. Hallatar haastaa, soi sävel sortuvin siivin. Rotkoni rauhaan, kuin peto kuoleva hiivin. Eino Leino.